No niin, moi. Niin tää olisi vähän niinku skuutti ja tiedotusvideo. Elikkä meitä ärsyttää kun pelaaja nimeltään Penis56 mainitsee Jiri Penisen nimeä. Se on aika vituttavaa. Mut joo, toivon, että sä katsot tämän videon. Ja niin. Ja sitten, ja meillä olisi vähän asiaakin. Penis, että nämä kommentit. Niin, että kommentteihin, älkää laittako jotain, että penis, tai sitten jotain sellaista vastaavaa. Koska, siis se on aika viituttavaa. Niin. Mut joo, tässä on vähän skuuttaamista. By penis. Täällä on penis. Niin. Ja sitten. Mitäs muuta? Niin, ja tää on Ristukselle. Ristus, älä leiju Minecraftissa. Ristus! Niin, älä leiju Minecraftissa. Ja sitten. Päin naamaa. Niin. Ja sit IRL sä oot. Sano päin naamaa. Niin, badas. Jos uskolla. Minecraftissa on vittu mitään. Niin, et mä itsestä. Mut sitten IRL sä oot kuset housu. Niin, ja se sun video, se oli ihan perseestä. Ja missä joku penis tulee auttaa sua sieltä jotain vastaavaa. Mut joo. Ja onko sulla oikeus mainita toisten nimi, hä? Niin. Tää on vähän niin Peniselle tehty video, saakeli. Mut joo, no ei nyt. En mä käytä turhaa aikaa sellaiseen roskaan. Mut joo. Elikkä kommentteihin jotain kivaa, että oli vituutte paskoja. Esim. Penis. Siis esim. Kuka se oli? Se oli Penis 95. Siis se vaan kommentoi koko ajan siihen vitun videon chattiin. Penis. Sinne se kommentoi koko ajan, että penis. Kakarat. Oikeesti. Tai no, en tiedä ootko kakara. Mut toi vaikuttaa aika kakaralta kyllä. Sorry, penis.